Jatka! Noin! Ja nyt tarkkana! Ja käsi pois, älä jätä sit kättä sinne syvälle. Älä jätä syvälle, mennä vielä käsi pois! Hyvä, polvi siihen päälle! Noin! Hyvä! Mennä se ukko takas sinne alas, käsi kainalla ja nousi ylös. Älä jää Tuomas roikkuu sinne alas. Tuomas, minuutti mennyt, pisteet tasan. Hyvä. Ja takas vaan. Oot tarkkaan, kun kaardi aukeaa heti polveen väliin. Ja ottelualueelle numero 3. Nina Navid Vera Nykänen, ottelu 127. Fight number 127 to the mat number 3. Nina Navid Vera Nykänen. Alueen vieressä coachausalueella olevat ihmiset, istukaa alas. Sit down in front of the mat, please. So people behind you can see. Istukaa alas, olkaa hyvät myös vantaalaiset, että takana olevat ihmiset näkee. Onneksi mikro on sen verran pienempi, että sen takaa kyllä näkee, vaikka se seisoisikin, mutta kaikki muut voisi istua alas. Tuomas, 4 minuuttia jäljellä. Joku kokeilee alaattiin, kuitenkin koko ajan. Kaveri vaan jäkittää täällä. Kaveri pitää vaan kaardia kiinni, tosi passiivinen. Oottele vaan. Aivan. Siitä ne jamat! Ja nyt polvista väliin, Noniin! Ja saata sen nyt! 3 minuuttia! Tuomas, ei tyhjän päälle! Ai jotain siihen alle! Noniin, sinne vaan! Itse asiassa tää kamera saattaa kuvata noita seiniä. Hyvä! Hyvä! Oiva! 2,5 minuuttia jäljellä! Matala numero 1, to the man number 1. Kenneth Mattsson, Eetu Välli. Ottelusta 29. Preparing to the scales, fight number 130 to fight number 135. Tuomas, se yksi miin. Hyvä! Tuomas, kakkonen jäljellä! Nyt hae! Hyvä! Aivan, koko ajan! Tuomas! 1.40 jäljellä! Johan Tenulla, mutta et jätä sen varaa! Ai! Polvi läpi! Ai hulkki! Oot 2-0! Kolmella edulla, ja me ei merkitse mitään. Ai koko aika vaan, kaveri höytyy ennen sua.
Tuomas! Aivan! Ai se loppuun asti, se hyytyy! Tuomas! 30 sekuntia! Nyt rauhassa! Tuomas, nyt tarkkana! Ei tuu mitään, kyllä Tuomas, 10 sekuntia! Tuomas, pidä siinä! Push away! Come on!